Saria. Moi kaveri! Moikka! Sä oot mun ihan best kaveri. Arva mitä? Luitko sä sen uutisen, kun 2 tyttöä kuollut, kun joku murhaaja on täällä liikkeellä? Onko? Ai täällä meidän niinku kaupungilla ja maassa. Joo, mä näytän kuvan. Joo. Hyi, toi on aivan hirveä kuva. Niin, toi on aivan Se oli aivan hirveä kuva. Ihan kun joku kosketti mua. Mikähän toi oli? En mä tiedä. Se näytti vähän pelottavalta. Joo, vähän Mä niinku taisin siinä kuvassa. nähdä vähän sitä. Mut ei kai se nyt mikään sellainen oo. Se on joku pränkki kuitenkin. Niin, koska meidän kaverit aina pränkkää meitä joka asiasta. Jep. Mulla on vähän huono olla. Miksi? En mä tiedä. Älä nyt jätä mua yksin tänne. Mun pitää ehkä mennä kotiin. Miksi? Mulla Et sä nyt yksin jää? Mulla kotiin tulee aika. Monelta? 6. Miksi? Sehän on noin vähän. Ja Joo, mutta olisin tänään oli halunnut sellainen näin. päivä. Ja tajuuks sä, että mä oon eksinyt? No tänään oli sellainen päivä, mutta moikka. Hei! Ei. Vitsit. Nyt mä yksin täällä hengoilen ja katon aurinkoa. Hei, mun kaveri tulee tuolta. Ai, moi kaveri. Moi. Tiedätkö sä siitä jutusta? Mistä jutusta? No, siitä jutusta, mitä on tapahtunut. No, mistä jutusta? Osaatko sä selittää? En osaa. Saisinko olla teidän kaveri? Joo! Mulla on kotiintuloajat. Taas! Joo, mulla on... mulla on kotiintuloaika 6. Ja kello on 6 nyt. Moikka! Olla... se meni. Mä en tiedä. Voidaanhan me olla tietenkin. Haluaisin verta. Verta? Niin, esin sinulta. Miksi? Koska sinun verisi haisee hyvältä. Hyi. Saisinko tappaa sinut? Olen se murhaaja. Mitä? Joo. Mihin se katos? Se sanoi, että se on murhaaja. Mä lähden Kamu, hei! Mä tulin takas. Sittenkin. Arvaa mitä? No. Äsken se murhaaja tuli tähän. Tuliko? Ja se sanoi, että se on mun kaveri. Ja mä olin silleen ok, mutta siis se sanoi, että se haluaa mun verta ja se haluaa murhata minut. Huijaksina. No mistä mä nyt huijaisin? Okei. No missä? Oliko se tässä? Missä? Tässä kohdassa. Oli. Etkö näe sen verta? No näin. Niin. Miss mun kamu on? Mä esitin sun kaverias. Mitä? Joo. Sä esitit mun kamuas. Siis mä lähden vetää täältä. Apua! Help! Mitä? Kamu? Se tuli. Kamu, se tuli. Miksi? Mä en tiedä. Mitä se teki sulle? Ota tuohon maahan. Hyi. Eiks sua sattunut? Vähän. Voi herttinen. Esitin taas sinun kaveriasi. Sä et tyyli esittänyt. Aivan niin, mähän minä laitoin sen kidutuspaikkaan tai johonkin. Mitä? Joo, sun pitää etsiä se. Sinut saatetaan tappaa myös. Hyi. Tapanko mä sinut? Mihin se katos? Hyi hitsi.
mä katsoin sen silmiä, sen naamaa, niin se näytti oikeesti niin pelottavalta. Mä lähden. Heippa Kamu. Moi! Siis se muutti mut tällaiseksi. Tällaiseksi. Siis se kauhutyyppikö? Mä katon sun silmiä, valehteleksä? Muutuit takas. Joo. Heti kun mä katsoin sua silmiin. Tää on vitsailua. Ei ole. Mä menen pois. Esim. Pestiksikin korut on kädessä. Menipäs se pieleen. Se meni todella pieleen. Mä menen tappamaan sen kaverin. Nyt se näkee. No menen katsokaa mua. Mitä? Onpas mä... Sinä! Ei! Etsimään lisää ihmisiä. Mitä sinä elät? Turpa kiinni. Au! Minä vien tämän ainakin. Mä menen vetää tää. Heippa, tämä kyllä elää vielä, mutta... sun Mitä? kaveris. Heippa! Mitä? Sinä menet hautaan. Mä vaan otan täältä aurinkoa, kun mun kaverille kävi huonosti. Tää on maailman ärsyttävin päivä. Oikeesti. Heippa! Mitä? Haluatko sä nähdä sun kaverisi? Haluan. Seuraa minua. Missä se on? Mä haudatin sen elävältä tuonne. Mitä? Mikä toi ääni kuulu susta? Mä hautasin sen elävältä. Kamu! Kamu! Minussa on täynnä hiekkaa suussa. Hyi! Mä en voi kestää tätä. Siis sä oot tosi heikko. Sä kuolet heti. Mä en enää oo sun kaveri. Moikka. Mikä sulle tuli? Sä oot liian heikko! Etkö sinä huomaa minua? No huomaan. Muista, että voin kääntää pääni. Sillä tavoin miten haluan. Mä menen pois. Oh. Olet maukasta. Onkohan tuolla kammulla kaikki hyvin? Auta, please, oo mun kaveri, oo mun bestis. En ole. Miksi? Mä voin tehdä sulle mitä vaan. Ja antaa sulle. No en ole. Kaikki on ohi onneksi. Mennäänkö nyt rannalle? Joo. Mennään. Eikö ookin kaveri kiva olla täällä rannalla? Joo. Mä menen uimaan tuonne vähän syvemmälle. Joo. Sama. Otetaan välillä vähän iisistikin, Kamu. Joo. Mä tuun sinne. Joo, otetaan iisisti. Makoillaan. Ja otetaan aurinkoa. En mä tiedä. Otetaan aurinkoa. Mä aion hukuttaa teidät. Mä hukutan teidät. Apua! Hukutetaan se, Kamu! Mä en saa henkeä. Et vielä kerinyt hukuttaa minua. Mä työnnän sun päädyt veteen. Työnnetään. Heitetään se vielä yhdessä, Joo. koska se vetää mua. Mm. Nyt se hukkuu. Jee! Moikka, kiitos kun katoit.